Autobotit ja Decepticonit on kaikki transformereita, eiks niin? Että niillä on varmaan joku keino tulla toimeen keskenään ilman taisteluja. Olemme toki kaikki transformereita, mutta päämäärämme eroavat. Decepticonit käyttävät pelkoa ja väkivaltaa saavuttaakseen päämääränsä. Ne eivät halua hallita pelkästään kotiplaneettaamme Cybertronia, vaan koko universumia. He loivat armeijan, joka kykeni murskaamaan kaiken tielle asettuvan. Jonkin aikaa näytti, että he pystyvät valloittamaan koko Cybertronin. Valtava sotakoneisto valloitti planeettaa sektori kerrallaan. Mutta silloin Autobotit ryhtyivät toimeen ja päättivät tehdä lopun niiden ilkeistä suunnitelmista. Käsitimme, että ainoa tapa lopettaa heidän hirmuhallintonsa oli kohdata ne taistelussa joka käänteessä. Taistelut kävivät jatkuvasti rajummiksi. Lopulta päädyttiin pisteeseen, jolloin planeetta jaettiin kahtia. Sitten tapahtui käänteiltäkään mullistus. Silloin ilmaantuivat uuden tyyppiset transformerit, joita kutsuttiin minikoneiksi. En tiedä, koska ne luotiin, mutta niillä oli uskomattomia voimia. Decepticonit oivaltivat, että he voisivat käyttää minikoneja omiin ilkeisiin päämäärinsä. Ja me Autobotit tiesimme, että ne on pysäytettävä ennen kuin on liian myöhäistä. Pärjätäkseen paremmin Decepticoneja vastaan minikonit päätyivät yhdistää voimansa kanssamme. Ja niin me liitimme voimamme ja kävimme taisteluun yhdessä. Mutta pian minikonit käsittivät olevansa syynä koko sotaan. He päättivät lähteä Cybertronilta ja etsiä turvallisempaa olinpaikkaa jostain muusta kolkasta. Annoimme niille täyden tukemme. Minikonit lastattiin matkaa varten suuren alukseen. Useimmat vaipuivat horrokseen ja vain runkomiehitys jätettiin navigoimaan. Sanoimme hyvästi ystävillemme, joita emme enää luullut tapaavamme, ja he livahtivat hiljaa tutkan alta. Valitettavasti oli vain ajan kysymys, ennen kuin Decepticonit huomasivat ne ja kävivät hyökkäykseen. Teimme parhaamme harhauttaaksemme, jotta minikonit pääsisivät pakoon. Onneksi Minikon alus selvisi Decepticonien ohi ja kykeni pakenemaan kosmokseen. Mutta useiden poimuporttien läpäiseminen aiheutti paljon vaurioita ja alus teki pakkolaskun tänne maahan 4 miljoonaa vuotta sitten. Ottaen huomioon, että kaiken tuon ajan jälkeen minikonit heräävät nyt, teidän kohtaamisenne niiden kanssa oli kohtalon oikku, tai ehkä sinun kohtalosi oli löytää nuo minikonit, Rad.